Moi ja tervetuloa taas Novitan kässä kouluun. Mun nimi on Markus Haakana. Mä vedän tämän kertaa sen kässä koulun. Mä oon täällä Novitalla tällaisena diginikkarina, mutta mä oon myöskin intohimon neuloja ja nykyisin myös virkkaaja. Tässä kohtaa tämmönen pieni varauma. Mä oon virkannut ehkä vähän reilun kuukauden, mutta niin. Tämä, mitä tänään tullaan tekemään, niin kuukaudenkin opeilla pärjää, uskoisin. Me tehtiin, eka kässä koulussa tehtiin tupsupuput. Seuraavassa tehtiin patalappuja. Ja nyt onkin sitten aika ensimmäisen tällaisen oikein ja varsinaisen asusteen. Eli me tullaan tekemään tällaisia pantoja. Pantoja siksi, että niitä on helppo tehdä aloittelijankin. Ne valmistuu aika nopeasti ja kaiken kanssa ei ole niin tarkkaa. Ei ole niin kauhean tarkkaa, että mikä lanka sulla on käytössä tai mitkä puikot tai kuinka leveä siitä tulee tarkalleen. Siitä tulee panta joka tapauksessa. Teki niin kuin melkein miten tahansa ja millä tahansa, niin jonkin sortin panta siitä tulee. Ja se on niin kuin se on meille tarpeeksi hyvä tässä kohtaa. Sitten jos tulee oikein hieno, niin ehkä sitä kehtaa käyttääkin tai jopa antaa lahjaksi. Mutta pannoista ja puikoista puheenjohtaja, tai langoista ja puikoista puheenjohtaja, niin me tullaan käyttämään tätä Novitan isovelilankaa. Sitä löytyy esimerkiksi sinisenä. Tässä on muutama muu tämmöinen vähän enemmän pastellisempi sävy. Tämmöinenkin meillä on käytössä. Mutta niin kuin näkyy, niin pantaa saa aikaiseksi melkein mistä tahansa. Tässä on edessä muutama muu, jotka on sitten tehty. Tämä on tehty tästä hyggelangasta, millä neulottiin se patalappu viimeksi. Tämä on uskoakseni seitsemän veljestä langasta. Ja tämä taas jotain aivan muuta. Olisiko tämä sitten ehkä Naturaa tai Nordic Woolia tai oli mitä tahansa, mutta panta niistä saadaan joka tapauksessa. Mutta me tehdään isoveljestä ja puikkoina käytetään 5 tai 6 mm puikkoja. Neulottaessa voidaan käyttää tällaisia sukkapuikkoja, ne on näppärän lyhyet, koska tämähän ei kovin leveä tämä työ ole. Mutta jos kotoa löytyy tuollaiset pitkät puikot, niin nekin käy, tai sitten pyöräpuikot. Eli kaikenlaiset neulepuikot käy tämän neulomisen, ja koko silleen suunnilleen 5 tai 6. Jos ne on sitten nelosia tai seiskoja, niin ei se mitään. Niillekin tulee panta. Ja nyt sun pitkän alustuksen jälkeen Ella tervehtii täältä myös. Jes, moi Ella. Moi, koska munkin ääni välillä kuuluu, niin kiva sanoa moikat. Ja tehdään neulojen virkaten, näytetään kummatkin silmukat ja miten työ lähtee etenemään. Joo. Ja sit siirrytään suoraan itse asiassa päättelyvaiheeseen. Joo, koska tää loppuu samalla tavalla kuin alkaa. Eli kun se alus on tehty ja ensimmäiset kerrokset sitä neulette tai virkkuutyötä on tehty, niin sitten vaan jatketaan samaan malliin niin kauan kuin pantaa tarvii tehdä tai haluaa tehdä. Eli jos uskon, että me jo päästään varmaan, tai saadaan molemmat käytyä läpi hyvin. Ja, jos nyt jostain syystä tulisikin kesken kaiken sellainen olo, että haluukin tehdä jotain muuta, joo, niin tostahan jatkamalla saisi tollasen kapeahkon huivin vaikka. Niin, kauhuivin tästä saa. Tai jos tietää jo alkuaan, että toi panta ei ehkä ole mun juttu, niin ehkä siitä tekisi alusta alkaen vähän leveämmän ja tekisi kaulahuivin. Sekä ihan hyvin. Tai sitten tytöille voi vaikka sellaista kapeampaa nauhaa, jonka voi laittaa päähän tai niin, ponnariin rusetille. Joo. Markus, tässä kohtaa, kun sä neulot vielä sitä pantaa, niin yksi kysymys. Virkkaaminen vai neulominen? Vielä 2 kuukautta sitten mä olisin ihan impimättä sanonut, että neulominen. Mutta sitten tämän poikkeustilan myötä niin mä päätin, että nyt mä opettelen virkkaamaan. Ja sehän sitten lähti lapasesta ihan täysin. Eli mä oon siis aivan raivona virkannut nyt 6 viikkoa tai mitä sitä on kestänyt tätä ihme olotilaa, niin. Ja se on hirveän kivaa. Mä tosin pääsiäisenä virkkasin niskani aivan jumiin, niin jouduin menemään vähäksi aikaa jäähylle. Mutta niin,
en mä tiedä, kai mä edelleen sanon neulominen. Musta kiva tehdä vaatteita ja asusteita ja tota, ainakin mun taidolla niin neulominen on siihen ehkä monipuolisempi kuitenkin. Mutta kyllä mä kauheasti tykkään virkkaamista myöskin. Joo, eikä ne sulle pois toisiaan. Ei, virkkaaminen on sitten ehkä enemmän, jostain syystä siitä tulee tämmönen enemmän vähän niinku kesäpuuha. Sitä voi tehdä vähän kevyemmistä langoista, usein tehdään puuvilla langoista. Sitten siitä tulee, jos haluaa, niin, tai virkassa saa niin helposti vähän väljempää jälkeä. Eli tulee vähän väljempiä tällaisia vaatteita ja asusteita, niin siitäkin syystä. Ehkä menee vähän enemmän niin kuin kesän puolelle. Mutta niin joo, ei ne suljettu toisiaan pois missään tapauksessa. Ja me tullaankin tekemään tosiaan sekä virkattu että neulottu panta. Aloitetaan varmaan tällä neulomisella, eikö niin? Joo, aloitetaan sillä. Joo. Eli me tullaan neulomaan panta ja me käytetään 15 silmukkaa. Ja tässä kohtaa kannattaa sanoa, että tämä ei ole mikään pommin varma juttu. Tässä on niin paljon yksilöllistä, koska nyt kun mä neulon 15 silmukalla, niin siitä tulee tämän levyn. Mutta jos joku toinen neuloi 15 silmukalla, niin siitä saattaakin tulla aivan eri levyinen. Tai ei aivan eri levyinen, mutta saattaa tulla jonkin verran kapeampi ja jonkin verran leveämpi. Tätä kutsutaan käsialaksi ja jokaisella neulojalla on oma käsialansa. Ja toinen ja toista huonompi, mutta ne vaihtelee kuitenkin. Eli se on hyvä tietää, että jos mä nyt sanon, että tee 15 silmukkaa, niin sitä ei välttämättä tule sulle just tämän levystä. Saattaa tulla, mutta ei välttämättä. Mutta toisaalta taas tämä on panta, ei ole niin tarkkaa, että onko se sentin vai kaksi suuntaa noin toiseen. Eli siinä mielessä voidaan lähteä liikkeelle. Ja me tullaan tekemään ihan vaan yhdenlaisia silmukoita. Eli tämä on niin sanottua aina oikein neuletta. Eli kaikki silmukat neulotaan oikein. Ja siitä tulee sitten tämän näköistä sitä neuleista. Tämmöisiä näin. Ja virkatessa taas tehdään vain ja ainoastaan kiinteitä silmukoita, jolloin sitten tulee tämän näköistä. Joo. Tämä on helpoin mahdollinen tapa ja samalla siitä tulee musta siis kivan näköinen. Tämä sopii pantaan tosi hyvin tämä aina oikein. Sitä paitsi se joustaa siinä pituussuunnassa aika kivasti. Ja toisin kuin sileä neule, niin tämä ei mene silleen sykkyrälle. Sileä neule usein, kun tehdään tällaista kapeata, niin se menee silleen tälleen niin kuin reunoista sisäänpäin tällaiseksi pötkyläksi. Aina oikein neulassa ei mene. Niin, mutta sekin on hyvä asia. Mutta lähdetään liikkeelle. Lähdetään liikkeelle. Joo, tuutko tälle puolelle? Mä tuun sinne. No niin. Ja nappastaan ylimääräinen puikko tosta, niin annetaan tonnolle tossa. Jatkoa varten. Ja etsitään täältä sen langan päälle. No tässähän se olikin. Nonni. Eli ihan alkuun, niin ennen kuin päästään siihen neulomiseen, niin meidän on luotava silmukat. Eli tämä ei ole tätä varsinaista neulomista, mutta jotta me päästään neulomaan, niin meidän tarvii niin kuin pohjalla olla se haluttu määrä silmukoita. Ja tehdään nyt ne 15. Eli alkuun, nyt mentiin jo liian nopeasti. Alkuun tehdään vetosolmu. Eli ihan tämmöinen lenksuva ja vedetään täältä läpi näin. Ja tässä meillä on vetosolmu. Viedään puikko siihen ja kiristetään pikkasen. Ei kauhean kireelle, koska tämä on ihan oikeasti meidän ensimmäinen silmukka. Eli tälle tulee kohta käyttöön. Sitten se varsinainen luominen. Tämä vetosolmu tehdään vaan ekalle silmukalle ja sitten aletaan se luominen. Eli viedään peukalo ja etusormi tästä näin lankojen välistä. Pidetään puikkoa tälleen näin oikeassa kädessä ja viedään peukalo ja etusormi tuonne noin. Koukkaistaan näillä kolmella muunnosarvulla vähän kiinni, levitetään sormia ja vedetään puikkoa tällä tavalla taaksepäin. Että syntyy tämmönen V-muotoinen tai sydämen muotoinen kuvio tuohon sormien väliin. Sitten tällä puikolla, mikä meillä on oikeassa kädessä, niin haetaan se lanka ensin vasemmalta, eli viedään tuosta alta, tuodaan se oikealle, otetaan se oikean puolen lanka samalla tavalla ja tuodaan taas keskelle ja läpi. Sitten vedetään peukalo alta pois ja kiristetään. Noin. Nyt meillä on taas sormet samassa kohtaa kuin äsken aloitettaessa. Ja taas sama juttu, viedään puikkoa vähän taaksepäin. Sama kuvio syntyy siihen niin. Vasemmalta haetaan, noin.
viedään oikealle, noin, haetaan sieltäkin ja vetästään läpi, noin. Ja peukalo alta pois, takaisin sinne lankojen väliin ja kiristetään. Eli samalla kun me viedään peukalo sinne takaisin, me peukaloa levittämällä kiristetään se silmukka. Kauheasti ei pidä kiristää, koska muuten tulee siitä ensimmäisestä kerroksesta tosi tuskane. Eli aika löyhästi kannattaa tehdä. Mieluummin vähän löyhö, vähän liian löyhä kuin vähän liian tiukkaa, niin on siedettävämpää tehdä se eka kerros sitten. Ja näin. Ja jokainen tämmöinen lenksu on siis yksi silmukka. Ja sitten jatkuu samaan malliin, kunnes meillä on haluttu määrä silmukoita. Tehdään tästä muutama lisää vähän vauhdikkaammin. Ja tossa kun mä vedin tällaisen pidemmän hännän tohon alkuun, se on täällä nyt, niin kun me luodaan silmukoita, niin tässä haetaan ikään kuin lankaa sekä tästä että tästä. Ja sen takia tätä häntää siihen tarvitaan, koska mut ei tule valmista. Noin. Kohta voidaan varmaan laskea jo. Monta siinä on. En ole itse laskenut nyt, niin katsotaan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ja vielä yksi. Näin. Siinä meillä on 15. Tässä on 15 silmukkaa. Ja nyt kun me aletaan neulomaan, niin siirretään nämä, tai tämä puikko, mihin just luotiin silmukat, niin siirretään se vasempaan käteen. Ja tässä kohtaa kaikille vasenkätisille, niin pahoittelen, tämä menee just tasan päinvastoin teidän kohdalla, eli vasenkätiset siirtää sen tässä kohtaa oikeaan käteen, mutta oikeakätiset siirtää sen vasempaan käteen ja näin jatketaan. Mm. Pidetään sitä puikkoa suunnilleen näin, eli sormilla, mutta tuetaan sitä niin kuin koko kädellä, että se pysyy niin kuin paikoillaan. Eli niitä ei pidellä näin, eikä niitä pidellä näin, vaan jokseenkin näin. Ja tämä lanka tässä näin, tämä on se kerälanka, mikä kulkee tuonne kerään asti, niin se kulkisi tuosta etusormen yli. Tässä on vähän eri tapoja tehdä, jotkut pitää sormea vähän silleen koholla. Mä pidän itse sitä aika tuossa lähellä. Ja sille ei oikeastaan väliä, pääasia, että se on sillä tavalla hollilla se lanka siinä, että siihen pääsee sillä toisella puikolla kiinni. Katsotaan kohta, miten se menee. Okei. Nyt meillä on tässä ensimmäinen silmukka tästä luodusta kerroksesta. Ja sen päälle tehdään nyt tämä ensimmäinen varsinainen neulottu silmukka. Eli neulotaan oikea silmukka. Ja se menee niin, että tällä oikealla puikolla niin viedään se oikea puikko tätä kautta siihen ensimmäiseen silmukkaan. Eli ei suoraan edestä, vaan toisesta suunnasta, ikään kuin vasemmalta oikealle. Noin. Viedään se silmukkaan. Tässä kohtaa vähän venytetään sitä silmukkaa, saa venyttää, ja koukkaistaan se lanka puikolle. Noin. Sormia saa käyttää apuna. Mulla on vähän sormet tässä tiellä, mutta niitä saa varsinkin tuossa ekassa silmukassa, niin on hyvä käyttää sormeja vähän apuna. Nyt se lanka on puikolla, ja me tuodaan se takaisin samaa kautta kuin mitä se puikko sinne vietiin. Noin. Nyt se saatiin siitä läpi, ja nyt me viedään se noin, oikealle puikolle. Ja nyt meillä on tämä ensimmäinen silmukka tuolla alla, näkyy vähän huonosti, mutta kuitenkin siellä se on. Ja ensimmäinen uusi silmukka on nyt oikealla puikolla. Ja sitten jatketaan. Eli noin. Haetaan lanka puikolle. Tuodaan se takaisin tuolta silmukan läpi. Ja nostetaan edellinen silmukka vasemmalta puikolta pois. Noin. Tuolta haetaan lanka. Tuodaan läpi. Nostetaan pois. Puikko silmukkaan. Tuodaan lanka. Tuodaan läpi. Noin. Ja nostetaan pois. Ja tässä jos katsoo, niin tämä oikea käsi liikkuu enemmän ja tällä vasemmalla kädellä sitten niin kuin ehkä vähän enemmän vaan autetaan. Mutta se ei ole niin kuin, se ei mene niinkään, että se vasen käsi on aivan niin kuin paikoillaan ja se pitää niin kuin jännittää paikoillaan, vaan vähän niin kuin sitä saa vähän auttaa silleen kääntämällä, että se lanka niin kuin ikään kuin löytyy sinne
oikeaan paikkaan. Eli tuolta noin, sitten vähän kääntäisi tää ranteella, saadaan lanka mukaan, sieltä ylös ja pulkalta pois. Mahtavaa. Ja näin jatketaan. Kerros on loppu. Ja sitten, nyt niin kuin näkyy, niin nyt menee jo vähän vetämiseksi, niin siinä kohtaa nämä silmukat kannattaa tuoda vähän lähemmäs puikkojen kärkeä. Ja kädet kannattaa muutenkin pitää lähellä puikkojen kärkeä, niin saa ne liikkeet tarkoiksi ja sopivan niin, laajoiksi. Noin, ja viimeinen silmukka menee tosta noin. Ja noin. Mahtavaa. Siinä on viimeinen, nyt on vasen puikko tyhjä ja kaikki silmukat. Ensimmäinen silmukkarivi on oikealla puikalla. Tässä kohtaa tämä työ käännetään, eli se puikko, joka äsken oli vasemmassa, niin se tuodaan nyt oikeaan. Ja päinvastoin, eli käännetään työ ja tässä kulkee meidän kerälanka. Ja nyt lähdetään menemään vastakkaisen suuntaan. Ja tarkalleen samalla tavalla, eli lisää silmukoita peliin vaan. Ja kun mä äsken sanoin tuossa, että vasemmalta oikealle, niin se on ihan totta, mutta joskus joku saattaa ymmärtää se niin, että se pitäisi tuoda ikään kuin tällä tavalla vasemmalta oikealle, mutta eihän tästä tule mitään. Eli ehkä yrittää ajatella sen enemmän tällaisen niin kuin alhaalta ylöspäin tulevana liikkeenä, eli enemmänkin niin kuin täältä ja yläviistoon, ja sitten haetaan se lanka. Ja tuodaan se tuolta noin, ja sitten sanoin. Tällä tavalla saadaan tämmönen niin kuin, aika tämmönen sujuva ja pyöreä liike siihen aikaiseksi. Ja sitä tässä niin kuin haetaan. Ja sitten se onkin vaan sitä niin kuin niin kauan. Tätä että se sitten on, joo. Joo, eli tosiaan jokainen kerros menee samalla lailla. Eli periaatteessa me voidaan jättää tämä neuletyö nyt tähän. Ja hypätä sitten eteenpäin siihen vaiheeseen, kun se on jo niin kuin melkein valmis. Hmm. Mutta näin sitten jatketaan. Eli kun kerros loppuu, niin vaihdetaan puikkojen paikkaa, käännetään ja mennään taas vastakkaiseen suuntaan. Noin. Aina samanlaisia silmukoita. Sitten alkuun niin niistä ei ehkä tule niin kauhean tasaisia ja siistiä, ei se mitään. Kyllä niistä sitten tulee. Ja jos yrittää niin kuin olla jännittämättä, mä tiedän, että se on alussa vaikeaa, koska se on uutta ja koska niiden puikkojen kanssa on vähän sekoilua ja kaikkea tällaista, että sitä niin kuin jännittää, että pysyykö tämä kasassa ollenkaan. Niin. Niin mitä enemmän osaa niin kuin hellittää ja höllätä siinä alussa jo, niin sitä parempaa jälkeä tulee ja sitä kivemmalta se neuvominen tuntuu, koska ei tässä ole tarkoitus jännittää koko pantaa alusta loppuun. Siinä menee niskat ja hartiat jumiin ja se ei ole tämän lajin tarkoitus ollenkaan. Niin semmoinen vinkki ainakin, että mä tiedän, että se on vaikeeta. Ja se on mullekin vaikeeta välillä, kun on kiire tai muuten vain tai vaikea paikka, niin kun hartia menee tänne aina väkisinkin ja sitten niin kuin, oho. Ja sitten taas hengitellään hetki. Kävikö sulla siinä virkatessani? Kävi ja käy mulla neuvossa edelleenkin, varsinkin jos mä oon niin jostain innostunut ja jotenkin sitä niin hirveä hinku päästä eteenpäin, niin väkisinkin niin jännittää. Mm. Sä ootkin tunnettu siitä, että... Mutta jännittämisestäkö? Ei, kun sä oot paljon aikaiseksi niin. Nopeasti. Joo, se voi... sillä on vähän haittapuolensa. Okei, katsotaan siihen virkkausta nyt. Katkaistaan tää lanka, jätetään tää nyt tällä niin vaan näytiksi. Tohon noin. Se sikseen ja otetaan tää meidän virkkuun koukku. Jep. Ootas mä tän. Joo. Täältä teen tällaisen pienen. No. Eli virkkuun koukkuja meillä on vaan yksi. Mä ollut tässä on kaksi puikkoa. Virkatessa käytetään vaan yhtä tällaista koukkua. Näitä on eri mallisia. Tää on koivuinen virkkuun koukku. Löytyy metallisia, löytyy muovisia. Novitalla on myöskin tällaisia ergonomisia koukkuja, mitkä on tosi hyviä varsinkin tällaisille niin kuin tosi ohuille puikoille, koska niiden piteleminen tällä tavalla on aika tällaista kramppaavaa hommaa, niin semmoisia löytyy tällaiset niin kuin kumiset kahvat, jotka helpottaa sitä pitelemistä. Vaikka itse voi olla lapselle niin... aika mukava. Niin voi, joo. Ne on vähän lyhyempiä. Joo.
Tätä pidellään samalla tavalla kuin kynää suunnilleen. Jos on ihan hirveän paksu koukku, niin sitä voi ehkä pidellä näin, kun tehdään jotain mattokudetta tai tälleen. Mutta nyt ei tehdä, niin nyt pidetään sitä ikään kuin tälleen ja katsotaan sitten, miten siitä lähtee eteenpäin. Jeps. Sitten tullaan taas tänne. Joo. Taakse. Eli idea on siinä mielessä sama kuin neuloissa, että me tehdään silmukoita ja me tehdään niitä silmukoita kerros kerrokselta päällekkäin. Mutta ne silmukat ja niiden tekeminen sitten näyttää vähän erilaiselta ja aloituskin näyttää erilaiselta. Katsotaan se aloitus. Eli tässä meillä on langanpätkä. Nyt ei tarvitse jättää mitään pitkää pätkää tänne, koska tämä tehdään eri tavalla. Mutta tehdään samanlainen vetosolmu siihen alkuun. Noin. Ja samalla tavalla viedään se koukku sinne niin. Ja sitten vähän kiristetään. Ei tiukalle, mutta ehkä noin. Ja tämä on meidän aloitussilmukka, mutta sitä ei lasketa nyt. Kun me äsken laskettiin, että se ensimmäinen vetosolmu oli se meidän ensimmäinen silmukka, niin virkatessa ei mene näin. Mm-hmm. Vaan vasta ensimmäinen ketjusilmukka on se oikea, tai se niin kuin varsinainen ensimmäinen. Eli kun neuloissa luotiin silmukoita, niin tässä me tehdään aloitusketju, jonka päälle sitten aletaan tekemään niitä kiinteitä silmukoita. Ja aloitusketju tehdään ketjusilmukoista, eli tämä on sitä virkkausta, mitä suurin osa oppii koulussakin tekemään tällaisen pitkän pötkylän. Nyt me tehdään semmoinen 15 silmukan mittainen pötkylä. Ja se menee näin. Eli koukkua pidellään suunnilleen näin. Ja lanka, taas kerran, tähän on tosi monta eri tyyliä. Monet pitää tyyliin näin tai näin. Mutta niin, joka tapauksessa, että tällä koukulla saa sen langan sieltä koukkaistua. Ja ketjusilmukka tehdään näin. Eli viedään lanka tohon noin. Eli koukataan, tehdään niin sanottu langan kierto. Ja vedetään se langan kierto tän ensimmäisen silmukon läpi. Nyt on vähän tiukka, mä pitelen tästä silmusta vähän kiinni, mä saan sitä venetettyä silleen. Tuleeko tänne? Tulee se. Noin, ihan kiltisti tuli. Noin. Ja vähän kannattaa vetää ylös, että siitä tulee semmoinen sopiva väliä. Muuten taas kerran sama kuin neulottaessa, jos tekee liian tiukkaa, niin se eka kerros on kauheita tuskaa, niin tehdään tarkoituksella vähän väljempää. Ja toinen perä, langan kierto ja vedetään ulos. Noin. Ei ole tämän vaikeampaa. Tässä on niin kuin vähemmän, tässä on vähemmän liikkuvia osia kuin tuossa silmukoita luodessa, kun neulotaan, mutta niin. Kumpikaan hirveän vaikea, mutta tämä on ehkä siinä mielessä vähän niin kuin simppelimpi vielä siitä. Noin. Ja tosiaan niin, tästä valmista pötkylästä voi vähän silleen pitää kiinni ja venyttää. Ja sitten koukulla taas venytetään sitä silmukan yläreunaa niin, että saadaan se aukko vähän suuremmaksi sitä kautta silleen niin kuin tuotua se sieltä. Ilman kauheita taistelua. Noin. Kohta lasketaan. Alkaa tuntua siltä, että tässä on tarpeeksi. Noin. Tämmöistä syntyy. Ja sitten lasketaan. Tämä ensimmäinen solmu. Tässä on se meidän solmu. Sitä ei lasketa siis. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tehdään 3 vielä. 13, 14 ja 15. Yes. Ja jos tekee lapselle, niin varmaan semmoinen 10 tai 12 on hyvä määrä. Joo, varmaan. 15 on aika leveä. Tosiaan tämä on tehty 14 ja tämä on, niin kuin, tämä on lapselle aika, se menee joku melkein koko pään päälle. Niinpä. Että vähemmälläkin pärjää, mutta tehdään nyt näin. Me nyt alkaisi se ensimmäinen kerros kiinteitä silmukoita. Ja tässä kohtaa niin me tehdään yksi ylimääräinen ketjusilmukka, joka on tämmöinen niin rivinvaihto silmukka. Sillä vaan vaihdetaan sitä riviä. Eli se ei kuulu siihen varsinaiseen lukuun, mutta sillä vaihdetaan rivi. Eli kun meillä oli 15 silmukkaa, niin me tehdään tämmöinen ylimääräinen 16 siihen niin, noin. Ja nyt me ollaan valmiita aloittamaan seuraava kerros, eli rivi. Ja nyt tehdään siis kiinteitä silmukoita. Nyt me hypätään tämän yli, eli tämä, mistä tämä viimeinen lenksu nyt tulee, niin sen yli hypätään. Siihen ei virkata, vaan ne virkataan seuraavaan. Tähän näin, mikä on tässä. Siihen me tehdään meidän ensimmäinen kiinteä silmukka.
Ja kiinteässä silmukassa on kaksi vaihetta ikään kuin. Eli ensin työnnetään se koukku sinne silmukkaan ja tehdään langan kierto, ihan niin kuin äskenkin. Ja tuodaan se sen ketjusilmukan läpi ylös noin. Tämä oli ensimmäinen vaihe. Sitten tehdään toinen langan kierto ja vedetään se näiden molempien kahden läpi. Tuolta noin. Noin. Eli nämä kaksi vaihetta tekee yhden kiinteän silmukan. Siinä on aina kaksi tällaista vaihetta. Nyt tämä näyttää hirveän sykköräiseltä, niin se aina näyttää. Siinä ei ole mitään vikaa siis, mutta se saattaa hämätä. Ei kannata hämääntyä. Nyt näkyy, että tässä lenkissä, tässä mikä, missä on tämä aukko, niin siinä on meidän ensimmäinen kiinteä silmukka nyt. Eli me katsotaan siitä seuraava tämmöinen ikään kuin polvi. Ja siihen tyrkätään se koukku uudestaan. Ja tehdään samalla. Langankierto tuodaan tuolta takaisin. Uusi langankierto ja molempien läpi. Ja taas toistuu. Tonne noin. Samalla tavalla kuin neulottaessa, niin virkatessakin niin se ensimmäinen kerros on se hankalin, koska tavallaan siinä ei ole mitään alla, mistä ikään kuin pitää kiinni. Niin sen takia se tuntuu vähän oudolta, mutta sitten kun on muutama kerros alla, niin ihmeisesti alkaa sitten virkkaaminenkin luistamaan. Niin. Eli tällä tavalla langankierto ja tuodaan ylös uusi langankierto. Molempien läpi. Noin. Näyttää tosi mukavalta. Joo, nyt tuli kämmi. No niin, tulee tämäkin näytettyä. Eli jos tulee moka, jos jää joku säie sinne väliin, niin virkkaaminen on tosi helppo purkaa, paljon helpommin kuin neuleen. Eli vetästään vaan niin kuin tosta noin, niin näkyy, että tossa meillä sojottaa se, niin se yksi. Äskönen kiinteä silmukko. Niin sinne ja sitten uudestaan samasta kohtaa ja paremmalla onnella. Ja tosiaan niin tästä työstä voi pitää kiinni tällä tavalla näin ja sitten koukulla venyttää sitä toiseen suuntaan ja sitten tuodaan se, vähän käännetään sitä koukkua, niin se lanka pysyy siellä kiltisti koukussa eikä lähde muualle seikkailemaan. Eli sitä kannattaa kääntää vähän alaspäin, noin. Ja sitten sama juttu, noin venytetään pikkasen ja tuodaan tolleen noin. Aika silleen päättäväisellä liikkeellä voi tuoda, ettei niin kuin jää sinne silmukoitteen väliin hirveästi ihmettelemään, vaan yritetään päästä sieltä niin kuin yhdellä liikkeellä. Niin. Jos sitten käy hassusti, niin sitten vaan koukku irti ja puretaan. Virkkauksessa tosiaan näkyy tosi selvästi, että mihinkä niin kuin jäätiin. Niin. Se on siinä mielessä. Siitäkin kiva. Noin. Ja nyt päästään viimeiseen. Eli tohon noin. Ja toi aivan viimeinen, se oli se meidän aloituslenkki, johon ei virkata. Noin. Yeah. Näin, nyt ollaan kerroksen lopussa. Ja tähän taas se ylimääräinen rivinvaihto ketjusilmukka. Noin. Yes. Tää pitää aina muistaa kerroksen lopuksi. Nyt käännetään, ja nyt näyttää vähän erilaiselta kuin äsken, koska nyt meillä on tässä alla koko kerros kiinteitä silmukoita. Eli kiinteällä silmukolla on kaksi tällaista reunaa, on etureuna ja on takareuna. Ja kun me virkataan nyt näihin kiinteisiin silmukoihin, niin virkataan uusia kiinteitä silmukoita. Niin silloin me viedään se koukku näiden molempien alta, täältä näin. Noin. Tuodaan se takas, eli muuten ihan samalla tavalla. Tuodaan takas, uusi langan kierto ja molempien läpi tosta noin. Näin. Siinä meillä on
ensimmäinen kiinteä silmukko ja sama juttu taas. Eli molempien noiden reunojen läpi viedään se koukku tuosta noin. Mm-hmm. Langankierto tuodaan ulos, uusi langankierto ja molempien silmukko. Tämä olikin yksinkertainen. Joo. Tämä on simppeli. Ja tosiaan tässäkin samalla tavalla kuin neulottaessa, niin mitä löyhemmin pystyy tekemään, niin sitä kivempi. Ei nyt silleen niin kuin tolkuttoman löyhästi, mut mieluummin löyhä kuin kireä, koska tuollaisten kireiden silmukoiden läpivieminen niin on tosi tuskasta. Mutta semmoisen kikan mä voin näyttää, koska minäkin olen kireitä silmukoita virkannut, niin jos käy semmoinen, sanotaan vaikka, että tämä seuraava silmukka olisi hirveän kireä, se olisi niin kuin, se on vaan niin kuin tullut kireä tuossa edellisellä kerroksella, mikä sillä voi, sattuuhan noita. Niin tämä koukkuhan toimii niin kuin vipu, eli ihan kaikki fyssan tunneilla istuneet tietää, että vipun varrella saa ihmeitä aikaiseksi. Eli nyt kun me saadaan se jotenkin tungettua tuosta läpi tästä hirveän tiukasta silmukasta ja saadaan se langankierto tehtyä, nyt meidän pitää saada se ulos sieltä. Niin tässä voi ottaa kiinni siis kauempaa, niin silloin me saadaan suhteessa enemmän voimaa tuotettua tällä samalla varrella. Ja eli tuodaan vaan näin ja sitten tässä kohtaa tarvitaan voimaa, kun pitää saada se läpi sieltä, niin nyt kun me pidetään täältä kauempaa kiinni, niin sitä voimaa myös saadaan enemmän ja saadaan se tuosta tiukasta paikasta läpi. Tämmöinen juttu. Voi olla. Sen sijaan, että jää siihen niin kuin ikään kuin paikalleen nyhjäämään sitä niin kuin hankalaa. Siis, tiedätkö, sen sijaan, että niin kuin taas se päämäärä. Niin, että tässä tulee tuskasta. Sitten taas, jos keksii ottaa täältä kiinni, niin se tulee tosi paljon. Se voi helpottaa. Okei, no mutta toi oli hyvä vinkki. Joo. Huomaatko, mä saan taas mun puheen takaisin, kun mä tuun tänne. Joo, sä olit niin hiljaa tossa äsken. Mä keskityn. Sulla oli hyvä ja selkeä opetus. Okei, mutta onks nyt niin, että sit me jatketaan tätä samaa niin sitten kauan, jatketaan. Kunnes pannalla on tarpeeksi pituutta? Just niin. Ja tästä voi alkaa niinku arvioimaan. Nyt meillä on kaksi kerrosta alla ja me on päästy ehkä 2 senttiä eteenpäin. Niin se on senttiä kerros, vähän vajaa ehkä. Niin siitä pystyy niinku arvioimaan sitä, että paljonko töitä vielä edessä. Aivan. Mutta niin. Ja sitten kunhan muistaa aina laittaa vaan sen kerroksen vaihtosilmukan. Joo. Sen kyllä huomaa, jos sattuu unohtumaan, niin sitten sinne tulee semmoinen sykkyrä siihen loppuun. Niin justiinsa. No mitä sitten pannan päättely? Joo. Katsotaan sitä neulottua pantaa taas. Joo. Nimittäin virkatessa, jos leikitään, että tämä olisi meidän loppupää nyt. Tämä olisi meidän viimeinen kerros. Niin virkatessa on siinä mielessä helppoa, että sen kun vaan vähän venyttää tätä viimeistä silmukkaa, katkaisee langan sopivasta kohtaa ja vetää sen tämän viimeisen silmukan läpi. Vähän tuossa on solmu. Noin. Ja vetää sen tämän viimeisen silmukan läpi tuosta noin. Ja sitten se on sillä valmis. Yeah. Noin. Ja se on sitten lopuksi vaan omellaan ne päät yhteen. Päästään siihen kohtaan, mutta nyt pitää ensin saada tämä neulettyä valmiiksi. Sari tuossa viime jaksossa näyttikin, miten neulettyä päätetään. Mutta näytetään me uudelleen. Näytetään se uudelleen. Joo. Eli sanotaan, että tämä olisi meidän viimeinen kerros. Ja nyt meidän pitää päättää nämä silmukat. Siinä aloitetaan ihan samalla tavalla kuin normaalisti. Eli neulotaan silmukka. Noin. Sitten neulotaan seuraava silmukka. Nyt kun tämä toinen silmukka on neulottu, niin me nappastetaan tästä edellisestä silmukasta kiinni. Eli me viedään vasen puikko tonne noin. Ja tuodaan se ensimmäinen silmukka sen toisen silmukan yli. Eli viedään se puikolta pois. Ja käsillä pystyy taas vähän auttamaan. Pystyy, joo. Jo. Noin. Ja taas meillä on vain yksi silmukka. Nyt tämä oli se meidän toka silmukka, joka nyt on siinä yksin. Me otetaan seuraava silmukka. Ja taas tuodaan se edellinen silmukka sieltä takaa, viedään sen toisen silmukan yli ja puikolta pois. Noin. Tämä kannattaa tehdä tosi löyhästi, koska muuten siitä reunasta tulee
liian kireä. Eli mahdollisimman löyvästi. Tää saa käyttää niinku paljon reilusti lankaa, niin tuoda ihan tuolta noin. Noin. Ettei vahingossakaan ole kireetä, koska se on niinku ainoa vaara tässä. Eikä sekään mikään valtava vaara kyllä ole. No, noin, eli taas silmukka. Tästä yli viedään. Tästä peukulo voi pitää sitä edellisestä silmukasta kiinni ja sitten viedään. Noin. Sinne ne jää. Ja tästä alkaa syntyä tämmönen reuna tänne näin. Ja kuten nähdään, niin tässä me edetään. Nyt me ollaan aika tarkkaan puolivälissä. Vähän samantyyppinen reuna kuin siinä virkkuu. Virkatussa. Hyvinkin joo. Noin, viedään loppuun. Ja nyt on toiseksi viimeinen silmukka päätetty, eli nyt. Ja jäljellä on vain yksi silmukka, eli tämä meidän viimeinen silmukka. Ja tässä kohtaa sitten tehdään ihan samalla tavalla kuin virkkauksessa. Eli... Hopsis. No niin, sinne meni. Ei tarvita enää. Katkaistaan lanka. Jätetään sopivasti päättelyä. Joo, voi jättää vähän päättelyvaraa tai ompelulankaa siihen, koska me tullaan tällä langalla nimittäin ompelemaan ne päät yhteen. Venytetään sitä viimeistä silmukkaa, tuodaan lanka läpi ja vedetään kireelle. Näin. Siinä on. Eli nyt se näyttää tältä. Ja nyt oikeastaan tästä tuli vähän tämmönen minipanta. Tää olisi ehkä niinku vauvan panta, eikö vaan? Mm. Joo, aika iso otsa sille vauvalle ehkä. Mutta kuitenkin. Tehdään vauvapanta. Tästähän tuli hyvä. Niin otan tämmönen meidän viimeistelyneulo. Näyttää kapealta, mutta mahtuu kyllä, kun vähän kieputetaan ja vähän maistetaan, että miltä se isoveli on. Noin. Noin tuolta. Katsotaan saadaanko. Ei se taa tulla. Okei. Okay. Pätkästään sukille. Ei mitään paineita. Ei. Kuhan menee putki. Sä pidät niin kovin kaukaa sitkin. Mistä? Mä aina oikein sen langan pään tuohon okay. Sormin väliin, niin, niin se luiskahtaa okay. Hyvin sieltä. Joo. Mä käytän yleensä tuollaisia, missä on tuollaista muovi, tuollainen muovilenksu, siis tämmöinen isompi tämmöinen muovisilmä. Okei, niin justiin. Niin, sen takia mä en ole niin tottunut tähän näpertelyyn. Jes. No niin, nyt me. Tässä meillä on lankaa ja nyt me lähdetään omelemaan ne. Mm. Tässä kohtaa voi vielä vaikuttaa siihen, että me voitaisiin japsauttaa päät. Joo. Eli sen voi kiepsauttaa näin ja sitten tuoda ne päät yhteen näin ja omella siitä yhteen. Niin sinne tulee kiepsautus. Silloin tulee tämmöinen. Sinne voisi tehdä sen solmun. Voi tehdä solmunkin, joo. Mutta kaikki tämmöiset sekä kiepsautukset että varsinkin solmut, niin sitten ne vaatii sitten vähän enemmän pituutta sille kyllä. Pannalle. Että se kannattaa tietysti ottaa huomioon jossain kohtaa. Nyt meille tuli tämmöinen suora vauvapanta, niin tässä ei ole hirveästi varaa nyt kiepsauttaa. Tehdään ihan suora versio. Ja tässä, kun lähdetään ompelemaan yhteen, niin se tehdään niin kuin silmukka silmukalta. Eli aina vastakkaiset silmukat ommellaan yhteen. Meillä on molemmissa päissä yhtä monta silmukkaa. Tämä toinen pääty näyttää erilaiselta, koska tässä on meidän päätetyt silmukat ja tässä on meidän luodut silmukat. Tämä luomisreuna on vähän erinäköinen. Sitä vaihti vähän ruman näköinen. Mitäköhän mä oon tehnyt? No niin. Ja viedään se lanka sinne. Lanka tuonne noin. Noin. Ja kiristetään. Ei tarvitse kiristää hirveän kuvaa. Noin. Nyt se on yhdestä silmukasta kiinni.
Tuodaan lanka toiselle puolelle. Ja vedetään tuolta noin. Ja uudelleen kiinni. Tässä jos haluaa käyttää hakaneuloja, niin se pysyy vähän paremmin kasassa heti alusta. Ja sitten varsinkin jos tekee jotain pidempää hommaa, niin hakaneulot on aika tämmönen must have -tarvike, koska muuten siinä ei tahdo niin kädet ja sormet riittää, kun pitää homma kasassa. Elikkä silmukka silmukalta. Joo, eli aina vastakkaiset silmukat. Ja puolelta toiselle. Joo. Ja se on vähän haastavaa, vähän langasta ja siitä reunasta riippuen, että nähdä, että missä se seuraava silmukka aina on. Mut mä tein yleensä niin, että mä katsoin, että okei, tässä kulkee nyt se edellinen lanka, millä vietiin, niin se on tossa noin, niin sen viereen sitten tuikkaan sen seuraavan, tohon noin. Noin. Ja taas sanoin, että vähän voi niinku löydetä, okei, se on tossa, hyvä, no seuraava on sitten tossa. Tässä kannattaa yrittää olla kärsivällinen, koska tuommoiset isommat hypyt sitten, niin ne jää vähän ikävästi näkyviin. Et jos siinä nyt, ei se aina ei se tarvitse mennä niin ihan niin tarkalleen silmukka silmukalta, mutta noin suurin piirtein ainakin, että jos tulee tällaisia isoja hyppyjä siinä sitten, niin sitten alkaa tulla vähän ruman näköistä. Mm. No nyt kun sä päättelet sitä pannan reunaa siinä, niin jutellaan vähän seuraavasta kerrasta. Joo, meillä on vappu tuloillaan. Vappujakso. Joo. Ilmapalloja ja serpenttiiniä ja mitä muuta. Niin. Mä ajattelin ainakin virkata kukkia. Joo. Koska kukat kuuluu vappuun. Ja sitä ainakin, ja ehkä jotain muutakin. Meillä on vähän vielä niinku idealaari auki. Ehdotuksia saa antaa. Ja varmaan me keksitäänkin jotain jo maanantaina sitten tuolla somessa ja nettisivuilla ilmoitellaan, että mitä sinne on oikein tulossa ja mitä siihen sitten tarvitaan. Mutta taas jälleen kerran, niin mennään hyvin yksinkertaisilla varusteilla, tarvikkeilla. Eli ei mitään kummosia asioita, joita aika monesta kotitaloudesta luultavasti löytyy. Joo. Pysytään siinä. Niin ja se on seuraava viikko. Sen jakson vetää joku muu kuin minä, mutta niin. Katsotaan mitä. Nähdään kässäkoulun merkeissä kuitenkin. Katsotaanko me vielä se loppu? No katsotaan, okei. Okay. No tehdään nopsaa loppu. Ennen kuin sanotaan heitä. Minä en päästä sinne. Mutta joo, täällä on, siis nämä on nämä meidän isovelilangan uudet värit, niin todella herkulliset tämmöiset kevät sävyt. Aivan ihan niin, että isovelihän on lankana myös sellainen oikein niin kuin meidän hykkebuulin jälkeen toinen tämmöinen aloittelijalanka. Eli vähän paksumpi kuin esimerkiksi meidän seitsemän veljestä tai Nalle tai muut. Joo, siinä on sama koostumus kuin Nallessa ja seitsemässä veljeksessä, mutta se ei niinku ehkä ihan samalla lailla sukkalanka, koska se on vähän, niinku, vähän paksua sukkalanka. Siitä saa kyllä sukkia tehtyä, mutta niin, ne on vähän järeitä sitten. Mutta sitten taas pipoihin, lapasiin ja kaikkiin tällaisiin asusteisiin, niin isoveli on ehkä meidän paras lanka. Mm. Noin, nyt päästiin tän loppuun. Mitä sitten tapahtuu? Sitten tapahtuu langan kiinnitys. Ja nyt tuli tämmönen sauma, ei tää mikään malli, siis kouluesimerkki ole, mutta tämmönen tuli. Ja ei kiristetä niin paljon, että niinku alkaa menee kasaan, vaan jätetään se tälleen niinku suhteellisen löyväksi. Sitten vaan viedään lanka tonne kääntöpuolelle, niin nähdään, että tänne on syntynyt tämmönen sauma meille noita pistosten ansiosta. Ja sitten viedään neulo tuolta muutaman säikeen läpi. Noin yhteen suuntaan. Tuolla lanka sieltä ja sitten käännytään ja viedään samalla tavalla vielä toiseen suuntaan, niin ei lähde purkaantumaan. Noin. Ja nyt se on sillä kiinnitetty. Niin. Sitten vaan katkaistaan lanka.
tääkin periaatteessa pitäisi omella kiinni, mutta olkoon näin. Sä voit omella sen sit myöhemmin. Tässä, joo. Tässä on nyt meidän vauvapanta valmiina. Joo. Ihana. Kiitos Markus opetuksesta. Yes. Moi! Moi!